Moi! Mistä tunnistaa aidon henkisen mestarin? Tai aidon hyvän henkisen opettajan tai ihmisen, jota kannattaa ylipäätään seurata esimerkin kaltaisena? Vastaus tähän kysymykseen on yllättävän helppo, mutta ennen kuin mä lähden siihen, niin mä haluan ihan ensin avata niitä ensimmäisiä varoitusmerkkejä, jotka viestii ja kielii sitä, että tämä sun luulema henkinen guru tai mestari ei olekaan oikeasti sitä, mitä hän väittää. Näiden varoitusmerkkien tunnistaminen on tässä ajassa äärimmäisen tärkeää, kun kuka tahansa voi tituleerata itsensä guruksi, henkiseksi opettajaksi, valmentajaksi ja miksikä tahansa, jota sitten ihmiset alkavat seurata jopa välillä hyvinkin sokeasti. Mä lähden tutkimaan tätä asiaa sekä omien kokemusten kautta, joita on yllättävän paljon kertynyt tässä etsikkovuosien aikana, ja sitten asioiden mukaan, mitä mä oon oppinut ylipäätään narsismista, vaikuttamisesta, kaikenlaisesta gaslighttauksesta ja ylipäätään erilaista manipulaation keinoista, niin mä lähden purkaa tätä juttua siitä päästä, että mitä henkinen mestari ei ole. Eli käytännössä mitkä on ne red flagit, joita kannattaa ensimmäisenä niin kuin tarkastella siinä kohtaa, jos lähtee jotain ihmistä tosissaan seuraamaan. Me eletään aikaa, jossa länsimainen, kapitalistinen markkinatalousajattelu ja henkinen maailma menee tällä tavalla ristiin. Eli käytännössä hyvin moni vaikuttaja tälläkin hetkellä Instagramissa, YouTubessa, TikTokissa, kaikkialla somessa saattaa käyttää tiettyjä manipulatiivisia skillejä saadakseen itselleen seuraajia, koska hän A. hyötyy siitä taloudellisesti, B. sosiaalisesti, C. mistä se johtuu, että on olemassa narsisteja, psykopaatteja ja kaikkia muita vallanhaluisia tyyppejä, jotka hyötyy siitä, että heillä on valtaa. Ota tästä kaikesta se, mikä sulle resonoi, ja ajattele jokainen näistä jutuista itse ja sun omien kokemusten ja sen kautta, mitä sä tunnet itsessäsi oikeaksi. Josta päästäänkin red flagiin numero 1. Aito henkinen mestari ei pyri viemään sulta sun omaa voimaa. Lahkot ja monet tällaiset guruihin perustuvat henkiset järjestelmät perustuu usein siihen, että on olemassa joku yksi henkilö, joka kanavoi totuutta ja Jumalaa itsensä kautta. Ja muut siinä ryhmässä kokee alemmuutta ja sitä, että okei, me ollaan nyt vaan se audience, se yleisö, joka kuuntelee, kun tämä yksi henkilö kertoo meille, mitä Jumala tahtoo. Todellinen henkinen mestari ei pyri kastroimaan sua. Eli se ei pyri viemään sulta sun omaa voimaa ja sun omaa yhteyttä, joka on meillä joka ikisellä ihmisellä tasa-arvoinen. Se, mikä tekee jostain ihmisestä ylipäätään henkisen mestarin, on usein sitä, että se ihminen on harjoittanut pitkään, se on harjoittanut itsensä avaamista sellaisille 6. aistin ja tällaisten henkisten aistien tasoille, ja sitä kautta hän on nähtävissä enemmänkin isoveljenä tai isosiskona niille, jotka on vasta opettelemassa aukeamista niille taajuuksille. Eli totta kai me ollaan eri leveleillä, me ollaan eri vaiheessa kasvua. Et kyse ei ole ylemmyydestä tai alemmuudesta, kyse on vaan kasvukohdista. Se, mistä sä tunnistat, että joku on vienyt sun oman voiman tai viemässä sitä, niin sen tunnistaa muun muassa siitä, että tunnetko sä riippuvuutta tätä henkilöä kohtaan. Eli tuleeko sulle sellainen olo, että sä joudut vähän niin kuin häneltä varmistamaan ja kysymään vähän liikaa kaikesta. Että jollain tavalla se invalidisoi sun oman kyvyn itse tehdä päätöksiä, sun oman kyvyn itse harkita ja navigoida. Et käytännössä, jos joku henkinen mestari rampauttaa sua niin, että sä joudut koko aika ikään kuin kyselee häneltä lupaa, ja hän on se kompassi, ja sulla ei ole tätä kompassia, niin silloin ollaan vaarallisilla vesillä. Jokainen todellinen mestari, ketä mä oon koskaan tavannut, niin ne on
auttaneet mua mun omaan voimaan. Ne ei ole koskaan vieneet multa sitä kykyä tai vähätelleet sitä tai millään tavalla alistaneet mua suhteessa itseensä. Vaan he ovat pyrkineet siihen, että mä olisin mahdollisimman vähän riippuvainen heistä. Raamatussakin sanotaan, että hedelmistään heidät tunnetaan. Mitä tarkoittaa, että hedelmistä tunnetaan väärät ja oikeat profeetat? Niin se on just tää, että tuleeko susta hänen oppilaana riutunut avunpyytäjä tai pelokas, erillisyyttä kokeva, heikompi versio itsestäsi. Red flag numero 2. Pelottelu. Tää on niin klassinen. Mä oon käynyt tän itse läpi siinä, kun mä oon mennyt haksahtaa pariin erilaiseen niin kuin hyvin kulttimaisesti toimivaan lafkaan. Ja ylipäätään niin kuin jäänyt seuraamaan tiettyjä opettajia ja heidän juttujaan pelosta käsin. Eli siitä käsin, että he pelottelee oppilaansa kuoliaaksi. Niin, että ne oppilaat jää semmoiseen tilaan, että maailma on paha paikka, maailma on turvaton paikka, maailma on täynnä demonisia ja pahoja saatanallisia voimia. Kaikki on vaan from Lord Satan. Ja vain hänen huomassaan tai hänen seurakunnassaan tai hänen tietyn uskonnon tai tietyn jonkun henkisen vaikutuspiirinsä sisäpuolella sinä voit tuntea turvaa. Eli pelottelu ja turvan luonti sellaisten tiukkojen raamien sisällä. Esimerkiksi vaikka se, että jos et sä kuulu johonkin tiettyyn kirkkoon tai tiettyyn seurakuntaan tai tällaiseen, niin se on heti merkki siitä, että sun omat ajatukset tai muut, ne on niin kuin saatanasta. Että kaikki muu on käytännössä saatanasta, paitsi se, mitä he tekee. Ja tämä on yksi maailman tehokkaimpia manipulaatiokeinoja, ja siinä voi olla jonkun verran myös totuutta. Maailmassa on pahuutta, maailmassa on demonisia voimia, maailmassa on niin kuin, sitä saatanallisuutta. Totta kai, se on totta osittain. Mutta taas jälleen kerran se, että hedelmistään heidät tunnetaan. Että jos sun henkisen työn hedelmä on se, että sun läheiset ihmiset on enemmän pelokkaita, eristäytyneitä maailmasta, niin se ei ole koskaan se suunta, mitä aidot henkiset mestarit on opettanut. Jos sä mietit Buddhaa, Jeesusta, Krishnaa, ketä tahansa henkistä suurta mestaria, Gandhia, whatever, you name it, niin he ei ole perustanut heidän työtään pelottelulle. Mietitään vaikka Jeesusta opettajana ja niin kuin tällaisena henkilönä, että miten hän vei ihmisiä kohti Jumalaa. Niin Jeesus vei ihmisiä kohti Jumalaa rakkauden avulla. Eli sen avulla, että se yllätti ihmiset sillä rakkauden määrällä ja sulatti ihmisten sydämet. Jeesus oli käytännössä armon, myötätunnon ja rakkauden ilmentymä. Sellaisen rakkauden ja armon, mihin kaikki on tervetulleita. Ja jos mietitään vaikka kristin uskon niin kuin raamatun aikaisia, niin kuin ihan raamatun kertomuksia Jeesuksesta, niin sitä vitutti ne fariseukset. Sitä vitutti ne tyypit, jotka on vaan kirkoissa hinkkaamassa omaa puhtauttaan ja on ylimielisiä, että kaikki nuo muut tuolla joutuu helvettiin ja me pääsemme taivaaseen, koska me olemme niin puhtaita täällä kirkon sisällä. Menikö Jeesus niiden kanssa hengaa sinne, että hei joo, hinkatkaa muakin, me ollaan niin puhtaita kaikki, yeah. Menikö Jeesus sinne? Ei. Jeesus meni lasten kanssa, prostituoitujen kanssa, rikollisten kanssa, spitaalisten kanssa, se pesi spitaalisen jalat, kun kaikki muut käveli ohi. Jeesus hengas tavallisten ihmisten kanssa, joita nämä fariseukset sun muut puhtaat ihmiset pitivät likaisina ja ällöttävinä. Ja
arvottomina, saastuneina, menetettyinä tapauksina. Niin Jeesus meni sinne ja toi sen viestin Jumalan rakkaudesta. That's some badass shit. Josta päästäänkin red flag numero 3. Eristäminen, erillisyyden luominen, vastakkainasettelun kiristäminen. Hyvin ominaista melkein kaikille maailman uskonnoille. Mä en tiedä, mikä siinä on. Tai no, ihmisen ego, ihmisen tahto olla niiden oikeiden puolella, ihmisen tahto olla, niin kuin kuulua valiojoukkoon, eliittijoukkoon, olla oikeassa. Ihmisen tahto niin kuin tulla valituksi jossain mustavalkoisessa valinnassa, että musta vai valkoinen, hyvä vai paha, puhdas, likainen. Ihmisen halu tulla valituksi Jumalan edessä, joka valitsee. Mutta valitseeko? Onko Jumala sellainen? Jos mietitään taas sitä ajatusta siitä, että hedelmistään heidät tunnetaan, niin tälläkin hetkellä esimerkiksi tässä New Age to Jesus -liikkeessä on tosi paljon juuri tätä erillistämisen teemaa, vastakkainasettelua, demonisointia, julkista häpäisyä ja sitä sellaista henkistä ylemmyyden tunnetta siinä, että se kaikki vanha oli pahaa ja joutuu kadotukseen ja nyt tämä uusi pääsee taivaaseen. Niin mä oon kohdannut ton saman itse elämässäni. Mä oon ollut joskus muun muassa erään seurakunnan piirissä, niin kuin siinä samassa veneessä kaikkien niiden ihmisten kanssa, jotka todella luuli, että nyt me ollaan löydetty se the thing. Me ollaan nyt siellä valossa ja nämä kaikki muut tuolla ulkopuolella on niin kuin pimeydessä ja ne vaan eksyy avaruuteen. Niin mä olin hetken aikaa niinä aikoina silleen, että vitsi siistiä, että mä löysin. Mutta sitten samaan aikaan alkoi nakertaa semmoinen outo ääni mun sisällä tai semmoinen outo tunne, joka kipusi jostain täältä sydämestä, sydämen perukoilta kysymään multa, että Marlena, voiko sä olla onnellinen, jos vaan nämä tyypit pelastuu? Ja kaikki, ketä sä tunnet, ketä sä rakastat, sun ystävät, sun perheet, sun sukulaiset, kaikki ne upeat ihmiset, ketä sä oot ikinä tavannut sun elämässä, että ne joutuu vaan niinku kadotukseen, niin voiko sä olla sen asiankaan tosissas niin kuin silleen, se on oikein. Anteeksi. En voinut. Ja sen takia mä aloin kyseenalaistaa sitä hommaa. Ja kun mä aloin kyseenalaistaa sitä hommaa, niin tuli red flag numero 2, eli saatanan ääni puhuu sinun sisälläsi, pelottelu. Millä saatiin vaiennettua kaikki kriittiset äänet erittäin tehokkaasti. Ja näin tehdään yleensä kaikissa mahdollisissa toksisissa lahkoissa ja muussa vallankäyttöön ja manipulaatioon perustuvissa uskonnollisissa tai hengellisissä järjestelmissä. Eli mikäli se guru, henkinen opettaja tai tyyppi, mestari, ketä sä seuraat, tai pidät jonain niin kuin, valona pimeydessä, majakkana, mitä kohti kulkea, mikäli se lisää työllään, puheillaan, kaikella jonkinnäköistä vastakkainasettelua, jonkinnäköistä erillistämistä maailmasta, että se pyrkii erillistämään sinua ja muita hänen seuraajia maailmasta, että tulkaa tänne turvaan ja noi muut on pahoja, ne on saastuneita. Niin kannattaa pohtia ihan tosissaan hetken siellä omassa sydämessä, että tekikö esimerkiksi Jeesus tai Buddha tai kukaan oikea mestari silleen.
Ja miksei? Totta kai on tärkeää varoittaa pahoista asioista. On tärkeää varoittaa. Se on myös valotyötä. On todella tärkeää varoittaa. Sen mä haluan sanoa. Mä oon itsekin tehnyt sitä ja toivoisin välillä, että sitä tehtäisiin enemmän. Niin kuin, että varoitettaisiin niistä niin kuin asioista, mitkä voi viedä tosi pahan halpaan. Niin kuin esimerkiksi monet tällaiset demoniset voimat, pahat voimat maailmassa, niin ne on myös sellaisia voimia, mistä olisi hyvä tulla tietoiseksi. Et mä en puhu siitä, etteikö näistä asioista saisi puhua, tai että jos ihminen, ketä sä seuraat, puhuu näistä asioista, että se olisi niinku automaattisesti väärin, vaan se, että mihin se yleinen meininki johtaa. Mihin se yleinen juttu, mitä hän tekee, ja se vaikutus, mikä suhun jää lopulta, se olo, mikä sulle jää kaiken sen jälkeen, niin johtaako se siihen, että sä tahdot eristäytyä maailmasta, koska sä haluat suojella omaa puhtauttasi ja itseäsi pahalta maailmalta. Ja sä johtaako se siihen, että sä alat nähdä niin kuin pimeyttä kaikkialla? Johtaako se siihen, että sä alat yhtäkkiä nähdä negatiivisuutta niin kuin enemmän kuin valoa? Viekö se sun linssit ja sun tavan katsoa niin kuin lähemmäs sellaista paranoidista kauhua ja pimeyttä, että kaikki on saatanasta, kaikki on vaan niin kuin pahaa. Kun sä vaikka katot sen jälkeen ihmisiä tekemässä mitä vaan, niin sä näet pelkkää negatiivista kaikkialla. Tai suurimmaksi osaksi. Niin kannattaa pysähtyä tässä kohtaa miettiä, että mille timelineille tai millaiset linssit sulle on nyt laitettu päähän, millainen ohjelmointi sun systeemiin on ajettu. Mä oon itse ollut siellä. Mä tiedän, miltä tuntuu nähdä kaikki pimeänä. Mä tiedän, miltä tuntuu nähdä paranoidisesti ja pelokkaasti tämä maailma. Ja mä tiedän, millaista on tulla sieltä pois. Ja mä tiedän, miten paljon se hävettää jälkikäteen, miten paljon on tullut tuomittua. Miten syvistä traumoista käsin on tullut nähtyä ja luultua, että se on totuus. Että se on se niin kuin the-totuus. Ja miten epärakkaudellista se kaikki on ollut. Neljäs red flag. Eli se, että tämä henkinen mestari on epäinhimillinen. Jos joku guru tai mestari esiintyy sulle sellaisena hahmona, että siitä ei saa ihan kiinni, että se ei ole niin kuin inhimillinen, se ei ole, siitä puuttuu kaikki sellainen niin kuin rehellisyys esimerkiksi omista varjoista, omista heikkouksista, omista kehityskohdista, vaan tämä henkilö esiintyy jollain tavalla ylivoimaisena, täydellisenä ja kieltää, että hänessä olisi mitään negatiivista, koska hän on niin kehittynyt. Niin se on usein aika paha red flag, koska meillä on ihmisinä sellainen outo tarve haluta löytää supersankareita. Ja me halutaan usein löytää ne supersankarit meidän ulkopuolelta. Meillä on se saattaa olla joku kiintymyssuhdejuttu tai joku muu psykologinen syy, miksi me halutaan niin kuin ripustautua kiinni johonkin vähän niin kuin äiti- tai isähahmoon, joka on kaikkivoipa suurenmoinen, täydellinen, aina oikeassa. Ja mä voin päästää irti mun omasta ajattelusta, heittää mun aivot vaan sinne seuraavaan ojaan ja olla vaan sille autopilotilla roikkuu lahkeessa kiinni ja silti kaikki menee oikein, koska mä seuraan sitä the-supersankaria. Niin tää on ensinnäkin henkistä laiskuutta ja tää on myös jotain mun mielestä hyvin perustavanlaatuisen psykologista ihmiselle tämmöinen käytös ja se näkyy joka puolella.
Niin monet henkiset manipuloijat ja tällaiset gurut, fake-gurut, käyttää hyväksi tätä osaa meissä. Ja jos tämä henkinen mestari ja guru esittää kaikilla tavoilla peittää oman inhimillisyytensä, niin sekin kertoo jostain. Kertooko se siitä, että olla ihminen on jotenkin väärin ja meidän kuuluisi olla jotain ihan muuta? Ja olla ihminen ja inhimillinen on jotain, mitä välttää niin kuin ruttoa, niin se ei ole kauhean myötätuntosta. Se ei ole kovin armollista. Se ei ole kovin kiinni siellä lähteessä. Sanotaanko näin? Koska kun miettii sitä, että jos ihmisen sisässä on syvä inho ihmisyyttä kohtaan, niin se paljastaa jonkinlaisen kyvyttömyyden rakastaa kaikkia ja ylipäätään kyvyttömyyttä avata sydän oikeasti tavoilla, mikä mun mielestä henkiselle mestarille on ominaista ja kuuluisi. Ja mikä nimenomaan on se thing. Red flag numero 5. Fake guru ei kunnioita sun omaa tahtoa ja sun omaa polkua. Todellinen henkinen mestari tietää, että joka ikisellä ihmisellä on tasa-arvoinen yhteys korkeimpaan. Joka ikisellä ihmisellä on oma uniikki sielun polku, mitä meidän kuuluu kulkea. Meillä on meidän oma karma, meillä on meidän omat taakat, opit, sielun sopimukset, whatever. Meillä on meidän omat missiot, meidän omat kutsumukset. Niin todellinen henkinen mestari kunnioittaa tätä jokaisessa ihmisessä. Eli se ilmenee esimerkiksi siinä, että sä ajattelet asioita itse, sä haluut ajatella asiat itse läpi, sä haluut ymmärtää, miksi joku asia on niin kuin se on, sä kysyt kysymyksiä, sä et halua olla vaan joku sokea seuraaja, vaan sä haluat kokea, että sä oot messissä niin kuin täysin. Eli että sä oikeasti niin kuin ihan sun järjellä ja tunteella ja kaikilla tasoilla oot messissä. Eli se, että sä ymmärrät. Ja siksi sä kysyt, jopa kyseenalaistat, kokeilet, teet virheitä, valitset toisin kuin mitä opettaja sanoo. Ja se on ihan ok. Ja kukaan todellinen henkinen mestari ei pyri tekemään työtä sun puolesta, vaan sun täytyy tehdä se työ itse. Koska jokaisella individuaalilla tyypillä, niin se pointti on se, että sun kuuluu käydä sun oma matka mestariksi. Ja sä et voi mennä toisen jalanjälkiä mestariksi, vaan sä meet sun omaa kautta ja omaa tietä, ja sä tuut tuomaan varmasti jotain sellaista tietoa ja ymmärrystä, mitä kellään muulla ei ole, mitä tällä sun opettajallakaan ei ole. Ja sitä kautta todellinen opettaja tai todellinen henkinen ohjaaja, opettaja, joka on juurtunut niin kuin syvään viisauteen siitä, miten tämä ikään kuin systeemi lepää, niin näkee sen pelkästään hyvänä asiana, että sä kysyt ja sä kyseenalaistat ja sä ajattelet itse. Oikea mestari juhlii sua, kun sä ajattelet itse ja sä haluut ymmärtää. Sä haluut kokea itse, sä heittäydyt. Ja sä otat sen jutun niin kuin oikeasti vastaan, etkä vaan niin kuin mene semmoiseen numb-tilaan, joka vaan copypaste, mutta en ota mun koko systeemiä kaikki ne soluineen mukaan, vaan niin, että sellaiset toksiset henkiset johtajat voi tunnistaa siitä, että ne vihaa niitä, ketkä kyseenalaistaa. Ne vihaa niitä, ketkä ajattelee itse. Ne ei voi sietää sitä, että joku ei ole vaan pelkkä määkivä lammas, joka vaan copypastaa kaiken, mitä hän sanoo.
koska se on elävä prosessi. Henkinen kasvu ja oppiminen on elävä prosessi. Ja elävään prosessiin kuuluu se, että sä vähän niin kuin meet siellä ja siinä tapahtuu kaikenlaista. Sä tuut välillä lyömään naamas seinää ja välillä sä kaadut johonkin pöpelikköön ja mutaa lentää ja verta lentää ja kaikkea lentää. Ja, niin kuin, se kaikki kuuluu siihen. Ja se kuuluu siihen, että sä heittäydyt siihen. Niin jos sun opettaja ei tykkää siitä, että sä heittäydyt tosissaan siihen hommaan ja haluat ymmärtää, niin silloin kannattaa miettiä, että tämä opettaja ehkä haluaa silloin susta jotain muuta. Ja mitä se haluaa? Mihin se pyrkii? Ja mistä se kertoo, että opettaja haluaa ympärilleen vaan ihmisiä, ketkä copypastee hänen juttujaan ja on jotain pikkukopioita ikään kuin hänestä. Ja ne ei ole vapaita yksilöllisiä sieluja. Ja red flag numero 6. Tämä henkilö ei keskity omaan puhdistustyöhönsä tarpeeksi. Kaikkien niin kuin vanhojen traditioiden mukaan, joita mä olen millään tavalla lueskellut erinäköisistä vanhoista opuksista, perinteisten henkisten traditioiden mukaan, henkinen polku alkaa aina puhdistuksen tiellä. Eli sillä, että sä ensin puhdistat sun oman kynnysmaton. Mikä tarkoittaa, että sä itse keskityt sun omaan parantumisprosessiin. Ja se saattaa ottaa aikaa. Se ei tarkoita sitä, etteikö sä vois samaan aikaan tehdä jotain muutakin. Vaikka esimerkiksi, että jos sä haluat tehdä sun henkistä työtä samaan aikaan, mihin liittyy myös muita ihmisiä, tai jakaa sun tietoa, taitoa, oppeja, bla bla bla, do it. Mutta täällä on tosi paljon niin kuin henkisiä opettajia ja tällaisia gurun asemassa olevia ihmisiä, joista paistaa kilometrin päähän se, että he ei ole tarpeeksi tehnyt omaa varjotyötä. Hyvin yleinen, ihan energeettinen niin kuin lainalaisuus on se, että kun sä alat tekemään sitä sun puhdistustyötä ja sieltä tulee sitä korkeampaa frekvenssiä, värähtelyä, sä alat niin kuin shiftaamaan timelineja ja kaikkea. Eli käytännössä sulla tapahtuu isoja muutoksia sun koko systeemissä siinä kohtaa, kun sä aloitat niin kuin tosissaan sen työn. Esimerkiksi sä alat niin kuin taistelee sun addiktioita vastaan, sä alat hiilaa ittees, sä alat pidättäytyä asioista, mitkä tuo sun elämään lisää niin kuin shittiä, sä alat tekee hyviä tekoja, sä alat niin kuin, tutkimaan sun omaa ajattelumaailmaa, sun omaa tunnemaailmaa, sä alat niin kuin puhdistaa sitä kaikkea sellaisesta negatiivisesta, toksisesta, ilkeästä, pahuudesta ja kaikesta tällaisesta, mitä se nyt on, mitä ajatellaan, että mitä puhdistuksen tie on. Eli se on tätä niin kuin eettistä itsekasvatustyötä ja syvää itsetuntemuksen opiskelua. Eli sitä, että sä näet, mitä sussa tapahtuu. Niin tämä, jos sä et tee tätä työtä, niin suoraan sanottuna se on sitä, että sä et näe, mitä sussa tapahtuu. Ja jos sä et tee tätä työtä, niin se, että sä yrität välittää jotain niin kuin korkeampaa itsesi läpi, jotain viisautta, miten nyt henkistä opettajat tekee, tietoisuutta, lisää tietoisuutta, niin se sekoittuu niihin sun varjoihin ja saattaa itse asiassa aiheuttaa enemmän negatiivista impaktia maailmaan kuin positiivista. Eli se, miksi joillain guruilla on niin sanotusti näitä mätiä hedelmiä heidän työssään, niin nämä mädät hedelmät tulee usein siitä, että se tyyppi, kuka opettaa ja on tämä profeetta, ei ole tehnyt tarpeeksi varjotyötä itsensä kanssa, joten hänen oma pimeys sekoittuu hänen työhön niin paljon, että hän ei edes itsekään tajua sitä. Ja pahimmillaan jotkut jopa tajuaa sen, mutta ne ei välitä, mikä tarkoittaa mulle sitä, että ne ei ymmärrä, miten tämä maailma toimii. Ja sanottakoon vielä se, että se oma varjotyö
oma oppimisprosessi ei lopu koskaan. Ei ole olemassa mestaria, joka ei oppisi oppilaaltaan. Ei ole olemassa vanhaa ihmistä, joka olisi päässyt perille ja jonka ei pitäisi enää oppia vaikka lapsilta, nuorilta, uuden sukupolven tyypeiltä. Ei ole olemassa maalia, mihin päästään, minkä jälkeen ei tarvitse enää oppia keltään mitään. Tietäjän tien 1/4 kompastuskivestä viimeinen on vanha ikä. Ja se tarkoittaa sitä, että henkinen etsijä on vanhalla iällään tullut niin sanotusti sokeaksi omalle oppilasasemalleen ja samaistuu pelkästään opettajan rooliin. Ja se on kompastuskivi. Koska elämä, Jumala, tämä juttu, whatever it is, millä nimellä sä haluat sitä kutsua, on jatkumo, on ääretön, ikuinen jatkumo. Sitä maalia, mitä sä etsit, jolloin oppiminen loppuu, sitä ei välttämättä tule ikinä. Tai se voi tulla ehkä siinä kohtaa, kun sun tietoisuus vaan katoaa, niin siinä kohtaa oppiminen loppuu. Mutta sitä ennen, niin kauan kun sä oot elossa, niin kauan kuin mikään sussa pystyy havainnoimaan mitään, niin oppiminen laajenee samalla tavalla kuin universumi laajenee jatkuvasti. Josta päästäänkin siihen, että millainen se henkinen mestari sit oikeasti on, jos se ei ole näitä edellisiä. Tai jos nämä edelliset asiat on niitä, mitä kannattaa ehkä kriittisesti tarkastella. Niin mun kokemuksen mukaan, kun mä oon itse käynyt läpi ton saman tuominnan, paranoidisen helvetin ja sen pimeän ohjelmoinnin, niin nyt mä vasta näen, että todelliset henkiset mestarit, todelliset henkiset opettajat on juurtunut sinne, mistä käsin se kaikki tieto on näille alkuperäisille opettajille, Jeesukselle, Buddhalle, Krishnalle, kaikille näille tullut. Eli straight from the source, eli suoraan lähteestä. Jotkut voi kutsua sitä Jumalaksi, toiset kutsuu sitä alkulähteeksi. Niin se on rakkauden kenttä. Se on rakkauden, armon, viisauden, myötätunnon kenttä. Ja mä näen, että jokaisen todellisen mestarin tunnistaa siitä, kuinka syvästi he kykenevät rakastamaan. Kuinka syvästi, laajasti heidän sydän kykenee kantamaan koko ihmiskuntaa, kaikkia elollisia olentoja, heitä itseään, kaikkea. Koska mä näen, että henkisen kehityksen tien todellinen päämäärä ei ole mikään erilaisten voimien ja henkisten kykyjen aktivoituminen. Se on vaan kiva sivutuote, kun se alkaa tapahtua. Mutta ne on lopulta sirkushuveja verrattuna siihen todelliseen juttuun, eli siihen, että sun kyky rakastaa ja avautua rakkaudelle kasvaa. Ja mistä tunnistaa, että tämä opettaja on juurtunut sinne rakkauteen, niin on ehkä tunnistaa ja pyrkii löytää tämän ihmisen syvempi motiivi tehdä sitä, mitä se tekee. Että miksi se tekee sitä, mitä se tekee. Miksi se haluaa opettaa tai auttaa. Että onko sen motiivi kerryttää omaa statusta ja valtaa, vai onko sen motiivi tehdä tästä maailmasta parempi paikka koko ihmiskunnalle elää. Ja tähän loppuun sanottakoon ihan tällaiset peruskliseet, eli se, että kenenkään ei tarvitse seurata yhtään ketään.
Se ei ole mikään juttu, se ei ole se, mistä mä oon tässä niin kuin puhunut, että nyt teidän kaikkien täytyy etsiä mestaria, seurata jotain tyyppiä. Ei, vaan voi täysin elää elämänsä seuraamatta ikinä yhtään ketään, mutta tämä video oli tarkoitettu lähinnä niille, jotka kuitenkin jollain tavalla jotain tyyppejä kuitenkin seuraa ja ihannoi ja pitää niitä jollain tavalla semmosina majakkoina. Ja tässä Instagram-todellisuudessa, sometodellisuudessa on helppo esiintyä tällaisena supersankarina ja täydellisenä ihmisenä ulospäin, kun sieltä pystyy leikkaamaan ne kaikki asiat, mitä ei haluta näyttää. Hyvin iisisti. Niin, anyway, toinen juttu. Miksi ylipäätään seurata minkäännäköistä henkistä mestaria? Koko ihmiskunnan historian ajan me ollaan kasvettu siihen, että me kuljetaan näitä hyvin samankaltaisia polkuja läpi. Ja esimerkiksi henkinen herääminen on ikivanha ilmiö, joka on tunnettu varmaan koko ihmiskunnan historian ajan. Ja siitä on kirjoitettu lukuisia kirjoja. Siitä on ollut kaikissa kulttuureissa opettajia ja bla bla bla, jotka auttaa niin kuin läpi sielun pimeän yön. Ja kaikki nämä on tosi tuttuja termejä kaikille. Ja nämä on niin kuin ilmiöitä, jotka on tunnettu jo kauan. Mysteerikoulut, JNE. Että näistä on samaan aikaan, kun ne on kaikki individuaalisia, itsellisiä, yksilökohtaisia kokemuksia, niin samaan aikaan nämä on kollektiivista peruskauraa, sanotaanko näin. Ja sen takia niin kuin monet seuraa erilaisia henkisiä mestareita, koska ne saa sieltä sellaista tietoa, joka auttaa navigoimaan siinä omassa kokemuksessa ja oman kokemuksen kanssa. Ja sun ei tarvitse silloin keksiä pyörää uudelleen, jos sä kuulet, että se pyörä on keksitty jo 2000 vuotta tai ylittekin sitten, ja siitä on hyvin yksityiskohtaiset niin kuin kuvaukset, että hei, tämmöinen pyörä on ja tämmöinen meininki, ja tämä sitten tulee tämän jälkeen, ja tämä tulee tämän jälkeen, ja sitten tulee tämä, ja sitten tulee tämä. Niin okei, voi olla joskus tosi tärkeää, että sä meet ne samat jutut vaan läpi tietämättä niistä mitään, ja suurin osa jutuistahan varmaan meneekin niin. Mutta se pointti on se, että että on täysin normaalia, on täysin luonnollista haluta voida ottaa se viisaus ja tieto vastaan niiltä, jotka on kulkenut ennen meitä, jotta me päästäisiin ikään kuin vähän niin kuin nopeammin ja suoremmin eteenpäin. Ja semmoinen perusajatus siitä, että minä en kuuntele ketään mestaria, kukaan ei minua opeta, minä niin kuin näin, niin fine. Se on, mulla ei ole mitään niin kuin oikeastaan mielipidettä lopulta siihen, mutta sen mä haluan sanoa, että siinä on välillä vähän sellaista länsimaista ajattelutapaa, eli mikä näkyy meidän kulttuurissa sillä tavalla, että me ei kuunnella esimerkiksi vanhuksia, me ei kuunnella meidän eldereitä, me ei kuunnella esivanhempia, me ei edes muisteta niitä. Niin siinä on vähän sitä samaa, että me ei tarvita ketään, me ei tarvita tuota tietoa, mitä te olette kerännyt vuosisatoja ja tuhansia. Me ei tarvita teidän kokemuksia, koska me halutaan tehdä kaikki itse. Niin fine, mene ja tee itse, mutta joskus on myös viisasta kuunnella niitä, jotka on käynyt näitä samoja juttuja läpi ja on kokeneet tehtäväkseen jakaa niistä. Se voi olla aivan käsittämättömän tärkeä apu. Suuri lahja. Niin mä oon tahtonut ottaa vastaan sen lahjan ja mä oon saanut todella paljon, kun mä oon ottanut sen vastaan. Ja sen takia haluan kannustaa etsimään oikeasti hyviä mestareita, oikeasti hyviä opettajia, oikeasti niitä, ketkä on juurtunut sinne syvään viisauteen, kokemukseen, nöyrtynyt tarpeeksi tässä elämän koulussa. Erityisesti tämä on tärkeä. Nöyrtynyt tarpeeksi, jopa kärsinyt ja muuta, minkä takia sieltä on tislaantunut se kulta kaiken botaskan seasta. Niin miksi sä et ottaisi sitä vastaan, jos toinen ihminen sen tahtoo eteenpäin antaa ja kokee, että
Se on hänen lahja seuraaville sukupolville. Anyway, olkaa varovaisia ja olkaa kriittisiä hyvällä tavalla, menemättä kuitenkaan siihen pimeään linssiin, mistä puhuttiin tuossa, paranoidiseen pimeään linssiin. Olkaa sillekin kriittisiä, sille paranoidiselle pimeälle linssille. Olkaa kriittisiä vastakkainasettelulle, ylhäältä alaspäin saarnaamiselle ja kaikelle sille. Teidän oman voiman viemiselle. Olkaa kriittisiä riippuvuuden aiheuttamiselle. Olkaa kriittisiä teidän itsenne alentamiselle, jonkun toisen ylentämiselle. Olkaa kriittisiä omalle sisäiselle kriitikollenne. Ja niin kuin, olkaa kriittisiä epäinhimillisyydelle ja vaatimukselle olla sellainen. Ja niin, ajatelkaa itse, tuntekaa itse, ottakaa se, mikä resonoi myös tästäkin plästäyksestä. Always. Moi. Jeesus ei tarvinnut mitään demoneilla pelottelua saadakseen asiansa perille.